Hei kaikki rakkaat sielut. Ja mitä tarkoitan rakkailla ja minkä takia ylipäätänsä tämän päivän aihe on rakkaus ja sen tunteminen, koska se on vähän vaan niin kuin kaikki. Siis ilman rakkautta ei ole yhtään mitään. Ja mä haluankin, että tämän videon jälkeen sä ymmärrät itsekin, kuinka tärkeä ja rakas sä oot tälle maailmankaikkeudelle, tälle koko universumille. Ja ilman sua, just sua, tää ei olisi yhtään sellainen, mikä tämän pitäisi olla. Eli sä oot niin tärkeä ihminen. Ja sua rakastetaan aivan valtavasti. Siis niin paljon, että mä haluan, että sä saat sen sun oman rakkauden tunteen takaisin. Koska sitä sä oot. Sä oot vaan rakkautta ja valoa. Sä et oo muuta. Ja mulla on sellainen ajatus tai idea, mielikuva, miksi sitä nyt sanotaan, että tässä maailmassa ei tapahdu sen takia pahoja asioita, että me vihattaisiin toinen toisiamme, vaan sen takia, että me ei rakasteta tarpeeksi itse itseämme. Ja se rakkaus suhun omaan itseesi on se kaikista tärkein rakkaus. Koska vasta sen jälkeen, kun sulla on se rakkaus sun omaan itseesi, niin sen jälkeen se vaan leviää susta se rakkaus ympärille ja kaikki muutkin saa kokea sen sun rakkauden. Ja kaikista parastahan siinä on se, että sä voit todella hyvin ja sun sydän jotenkin se aukeaa kaikelle kauneudelle ja ihanuudelle ja lämmölle ja välittämiselle ja rakkaudelle ja empatialle. Ja sä näet tämän maailman vaan sillä tavalla, että se on täynnä ihmeitä. Että kaikki on hyvin aina. Et ei meillä ole mitään hätää. Mutta miten me päästään tuohon pisteeseen, mistä mä just nyt teille vähän niin kuin kerroin. Eli se on mun intentio ja mun missioni, että te kaikki, jotka tätä katsotte, kokisitte just ton, mitä mä äsken kuvailin. Voidaan aloittaa ihan semmosella harjoituksella, että laitat vaan kädet sun sydämelle, tähän sun sydämen päälle. Ja hengittelet vähän aikaa ihan rauhassa. Otat yhteyden siihen sun sydämeen. Me itse asiassa muuten tämän videon jälkeen niin me tehdään vielä semmoinen ihan kunnon semmoinen harjoitus, miten mä opetan, että miten sä saat sellaisen sydän- ja aivokoherenssin, jota sä voit käyttää joka ikinen päivä. Mutta nyt ihan vaan tärkeintä se, että sä huomaat, että siellä se on se sydän. Ja mitä se sydän sulle kertoo? No sehän kertoo meille ensinnäkin sellaisen, että sä oot täydellinen just tollasena kuin sä oot. Siis täydellinen. Ja silloin kun sä ymmärrät sen, että sä oot jo nyt täydellinen, sun ei tarvi muuttua, vaan sä oot just nyt tässä hetkessä täydellinen sellaisena kuin sä oot. Se on ensimmäinen asia, mikä pitää ymmärtää. Ja sitten ihmiset alkaa hirveän usein aina miettimään sitä, että joo, en mä ole mikään täydellinen, että mussahan on ja sit musta on vähän tätä ja sit vaan joskus vähän tollanen ja so what? Tiedätkö mitä, rakas? Just sen takia, että sussa on noita juttuja, niin sä oot täydellinen. Koska tärkeintä meille on, että me rakastetaan ja hyväksytään itsemme just sellaisena kuin me ollaan. Meillä kaikilla on niitä ihania pimeitä puolia. Siis ne on ihan mahtavia ne meidän pimeät puolet. Mutta se, että me rakastetaan myös niitä meidän pimeitä puolia, niin sehän tekee meistä sen täydellisen. Vaikka me ollaan sitä rakkautta ja valoa, mutta mulla on aina semmoinen sanonta, että
että valo ja varjo ei ole toistensa vastakohtia, vaan varjot on osa valoa. Ja sen takia se on niin ihanaa, kun me opitaan se, että me todellakin rakastetaan itsessämme niitä varjoja ja sitä valoa. Ihan yhdessä kaikkia. No, nyt mä voin antaa taas konkreettisia esimerkkejä että tähän arkeen. Eikä mehän tiedetään se, että tai sit kun sä tuut tietoiseksi siitä, että mitä sä ajattelet. Sä huomaat, että okei, nyt mä ajattelen tällaista. Sä voit pysähtyä itse asiassa vähäksi aikaa, vaan miettiä sitä, että mitä sä ajattelet just tällä hetkellä. Ja sit kun sä huomaat, että mitä sä ajattelet, niin huomaa seuraavaksi, että minkälaisia tunteita se sulle aiheuttaa, se sun ajatus. Mä itsessäni ainakin huomaan monta kertaa sen, että mä ajattelen joskus aivan päättömiä asioita. Siis ihan semmosia, että niissä ei ole mitään järkeä. Vaikka jotain, että mitä tulee ehkä tapahtuu viikon päästä tai miten joku ihminen on tollainen ja tällainen. Mutta sitten kun mä saan itseni kiinni siitä, että mitä mä ajattelen, niin mä sanon, että hei, hetkonen. Miksi mä näin ajattelen? Siis minkä takia? Elikkä mä oon tietoinen siitä, mitä mä ajattelen. Sen jälkeen mä otan sen tunteen, mikä mulle tulee siitä ajattelusta. Mä otan sen tähän mun lähelle, mä otan sen tähän mun sydämelle. Ja mä sanon sille tunteelle näin, että hei, että okei, rakastan sua, tunne just sellaisena kuin sä oot. Koska sä oot osa mua just tällä hetkellä. Ja eikä oikeastaan ole mitään muuta elämässä kuin tää hetki. Niin kun mä oon tehnyt sen, että mä oon ottanut sen tunteen tähän sisälle, tähän lähelle, ja mä oon kuullut sen. Ja sen jälkeen, kun mä oon sanonut sille sen sanan, että mä rakastan sua tunne, koska mä rakastan itseäni just tällaisena, kun mä olen valoineni ja varjojeni kanssa. Niin, ja sitten mä sanon vielä sen tunteelle, että kiitos kun kävit, mutta nyt mä haluan jatkaa ilman sua. Ja se tunne lähtee pois. Siis miettikää, se on näin yksinkertaista. Siis jos sulla on oikeasti semmoinen ihan sikahirveä tunne, niin ota se lähelle, tiedosta se, vie se sun sydämeen, juttele sille, naura sen kanssa, oo sen paras kaveri. Ja hyväksy se just sellaisena, kun se tunne tulee. Se on niinku kaikista ihaninta oikeasti, mitä voi niinku tehdä. Ja sit sä huomaat sen, kun se tunne lähtee, niin sit sä oot taas silleen, että ei vitsi, joo, se toimi. Se oli aivan niinku huippujuttu. Ihan mahtavaa. Ja sen jälkeen sitä alkaa käsittää oikeasti, että kuinka helppoa ja yksinkertaista loppupeleissä tämä meidän elämä onkaan. Ja sitten kun sä oot tehnyt ton asian, tee se päivittäin. Ala huomaamaan niitä sun ajatuksia. Mitä sä ajattelet? Mitä ne ajatukset saa sut tuntemaan? Mitä sun kehossa tuntuu? Niin hyväksy vaan kaikki. Elä siinä rakkaudessa. Siinä täydellisessä rakkaudessa, mikä sä oot. Ja älä koskaan anna kenenkään sanoa, että saisit yhtään mitään sen vähempää kuin täydellinen rakkaus ja valo. Koska sä oot just sitä. Ja kukaan meistä tässä koko universumissa, tällä planeetalla, kaikilla muilla planeetoilla, ihan missä tahansa, me ollaan kaikki samanarvoisia. Kukaan ei ole sua parempi tai huonompi, vaan me ollaan ihan kaikki samanarvoisia. Ja mitä mä äsken puhuin tuosta, että on vain ja ainoastaan tämä hetki, niin se on totta. Menneisyys meni jo. Huomisesta ei kukaan tiedä. Meillä on vain ja ainoastaan tämä hetki. Niin kuin mullakin on just nyt vaan tämä hetki, kun mä puhun just sulle. Ja musta tää on ihanaa, että mä saan puhua sulle. Tää on mulle tosi tärkeetä. Ja mä rakastan sua just sellaisena kuin sä oot. Ja silloin kun me edetään vain ja ainoastaan tässä hetkessä,
niin me ollaan oikeasti läsnä. Ja se on tärkeää. Tuoda se koko sun energia kaikesta muusta asioista, et mieti mitään muuta kuin tuot vaan itsesi siihen hetkeen. Ja oot läsnä. Siinä kaikessa rakkaudessa. Ja kun sä opit sen läsnäolon taidon, nämä kaikki vaatii aika paljon harjoittelua. No itse asiassa, tiedättekö te mitä? En mäkään 2 vuotta sitten osannut mitään näistä. Et en mä nyt sanoisi, että ne vaatii hirveän paljon harjoittelua. Ne jotenkin vaan sitten tulee, kun sen aika on ja sä haluat, että ne tulee. Koska tiedättekö, meillä on se valta. Me itse päätämme meidän elämästämme ihan kaiken. Aivan kaiken. Koska se on meidän elämä. Tiedätkö? Se ei ole kenenkään muun elämä kuin sun elämä. Ja sinä itse päätät, minkälaisissa tunteissa sä haluat elää sun elämäsi. Meillä on aina valinta. Ja meillä on valinta siihen, että me itse katsotaan sitä tilannetta just sillä tavalla, mikä palvelee meitä. Eli sulla voi olla monia erilaisia tilanteita päiväaikana, mutta sä itse valitset sen, että miten sä suhtaudut niihin tilanteisiin. Suhtaudut sä silleen, että voi vitsi, taas toi tapahtui mulle. Mä oon taas uhri. Voi ei, kaikki on vaan mua vastaan. Tää on kauheata tää elämä. Vai suhtaudut sä siihen sillä tavalla, niin kuin mä suhtaudun, että hei, mahtavaa, että toikin juttu tapahtuu. Vaikka se on ihan mitä tahansa paskaa. Koska sit mä voin miettiä siitä, että mitä just toi asia mulle opettaa. Miten just toi asia saa mut paremmaksi ihmiseksi. Paremmaksi versioksi omasta itsestäni, vaikka mä oon täydellinen juuri tällaisena, just tällä hetkellä. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä olisin just tämmöinen samanlainen vielä 10 vuoden päästä. Joka ikinen päivä on meille kasvun paikka. Me voi joka ikinen päivä tulla aina vaan paremmiksi ja paremmiksi ja paremmiksi. Me ollaan silti aina täydellisiä. Aina. Ja no esimerkkinä mä voin vaikka sanoa, että no mulla on 2 pientä lasta ja nämä herättää mua yöllä. Niin kuin nyt tekin näette, varmaan en ole hirveästi edes tukkaa kammannut. Ja sitten sit mä oon niinku, aikaisemmin mä olin aina silleen, että voi vitsi, että taas, että niinku, nyt niinku mä en enää jaksa, että nyt saa loppua tää juttu. Ja niinku tuun siihen uhrin asemaan ja oon semmoinen marttyyri ja oon just sellainen, että voi vitsi, että taas niinku mua vastaan koko maailma, että miksi näin? Tulee semmoinen kauhean aggressio, että puskee läpi. Mutta nyt kun mä oon oppinut tämän jutun, niin mä oon ymmärtänyt sen, että ei vitsi, että siis tämähän on edelleen mun valinta, miten mä reagoin tähän tilanteeseen, just tähän tilanteeseen. Ja mä reagoin nykyisin kaikkeen vaan pelkällä kiitollisuudella. Tiedättekö te? Se on niin mahtava tunne, kun sä voit olla vaan kiitollinen. Siis ihan kaikesta. Onnistuuko se aina? Ei todellakaan. Mutta 95% mun elämästä mä pystyn siihen. Ja mä oon niin onnellinen siitäkin, että mä pystyn siihen 95% mun elämästä. Tuntee sitä kiitollisuutta ja rakkautta joka ikinen päivä ja kaikista asioista. Ja mä en enää lähde mukaan siihen tarinaan, että mun pitäisi olla uhri. Koska mä tiedän sen, mikä voima mulla ja sulla, meillä kaikilla on. Meillä on ihan järkyttävän suuri voima luoda. Ja me itse luodaan koko ajan tätä meidän elämää. Ja mitä kauniimpia tunteita sä tunnet sun omassa sydämessä, niin sen kauniimmaksi se muuttuu se sun ulkoinen elämä myöskin. Eli kiinnitä todella paljon huomioon niihin sun tunteisiin ja siihen rakkauteen. Ja sitten kun se rakkaus oikeasti vaan niin kuin, se täyttää sut, sun koko sydän täyttyy sillä rakkaudella, niin se leviää muihin. Kato nyt kun mä en saa puhuakaan enää. Niin silloin sulle tulee sellainen tunne, että sä haluat vaan jakaa sitä rakkautta. Sä haluat, että muut kokee sen saman tunteen.
Sä haluat levittää sitä. Sä haluat vaan niinku tehdä kaikille ihmisille niin paljon hyvää, kuin sä vaan pystyt. Koska se on suurin palkinto. Se on, rakas ystävä, suurin palkinto, että sä teet toiselle hyvää. Sen jälkeen, kun sä oot saanut sun oman itsesi ja sydämesi siihen ihanaan rakkauteen. Ja se, että sä tunnet toisia kohtaan sitä rakkautta, semmoista pyyteetöntä rakkautta. Eli kun sä teet toisille jotain hyvää, niin sä et ikinä edes oleta tai odota, että se on aina joku vastapalvelus pitäisi sulle tulla. Koska se vastapalvelus on jo siinä, että sä saat tehdä sen. Se on niinku siinä se kaikista kaunein asia. Ja mitä enemmän sä teet hyvää toisille, niin sen parempi mieli sulle itsellesi vaan tulee. Ja mitä jos, tämä on mun ymmärrys tästä asiasta, että sä et koskaan voi tehdä mitään väärin. Et ikinä. Niin sen takia sun ei kannata koskaan enää alkaa miettiä, että vitsi kun mä en tehnyt silloin menneisyydessä näin ja näin, että nyt olisi parempi olla ja blää blää blää. Koska sä et ikinä voi tehdä mitään väärin. Sä oot tehnyt aina oikeat valinnat. Ja se oikea valinta on just se, että sä oot just nyt katsomassa tälläkin hetkellä tätä videoa. Jos sä et olisi tehnyt niitä elämässä noita kaikkia asioita, mitä sä oot tehnyt, mitkä on kuulunut sinne, ne on opettanut sua kaikilla osa-alueilla, niin sä et olisi tässä. Mutta nyt sä oot tässä. Ja sen kaiken tarkoitus on olla ainakin joku osa-alue siitä, että sä oot tässä ja sä kuulet just nyt mun sydämeni viestin sulle. Ja silloin, kun sä et voi tehdä koskaan mitään väärää, niin mä sanon sulle 4 tärkeää asiaa, mitkä sä voit aina pitää mielessä. Yksi on se, että sä oot aina oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Aina. Sitten sä oot aina oikeassa paikassa oikeiden ihmisten kanssa. Ja sit sä oot aina oikeassa paikassa oikeiden asioiden äärellä. Ja itse asiassa mä tuossa 1 sanoinkin jo sitä ajasta, mutta siis se 4 olisi ollut, että sä oot aina ajoissa just siellä, missä sun pitää ollakin. Että sä teet aina kaiken täydellisesti. Mieti sitä. Siis ei oikeasti mieti. Sulla ei periaatteessa mitään hätää, koska sä teet aina kaiken just silleen, miten sun pitää tehdäkin. Niin ei kannata enää murehtia mitään menneisyyttä tai murehtia tulevaa, koska sä teet aina kuitenkin kaiken oikein. Ja miksi mä sanon näin, että sä teet aina kaiken oikein? No sen takia, jos sä et tekisi kaikkea oikein, niin sittenhän sä tekisit jollain toisella tavalla, eikö niin? Mutta kun sä oot tehnyt just sillä tavalla, kun sä oot tehnyt, silloin se on ollut aina aivan oikein sua varten. Muista, tämä universumi ja tämä maailma, se on aina sua varten, ei koskaan sua vastaan. Eli ihan kaikki, mitä tapahtuu aina tarkoituksesta. Siellä aina kaikella on joku tarkoitus. Ja se tarkoitus on aina, että se haluaa sulle hyvää. Ja sen jälkeen, kun sä opit hyväksymään ja ymmärtämään sen, että mitä kaikkea sulle joku päivän aikana voi tapahtuakaan, ja sä alat miettiä, että hei, että toikin asia oli vaan mua varten. Mitä se mulle opettaa? Miten mä voin olla taas parempi versio omasta itsestäni? Niin mieti, kuinka ihania sun päivät tulee olemaan. Ne tulee olemaan niin kauniita ja täynnä rakkautta ja iloa. Vaan sen takia, että sä ymmärrät itse, kuinka rakas ja tärkeä ja arvokas sä oot. Ja sit kun sä rakastat ittees just tollasena, kun sä oot. Ja mä lupasin tähän lopuksi, että me tehdään tämmönen ihan konkreettinen harjoitus. Että miten me saadaan tähän meidän sydämeen, että meidän sydän
Ja tämä mieli, sydänhän on siis monta kertaa vahvempi elin niin kuin energeettisesti kuin meidän aivot. Eli sydämestä, kun sä saat lähtemään sitä oikeanlaista energiaa ja rakkautta, niin se lähtee niin kuin paljon kauemmaksi kuin meidän aivoista. Ja sitten kun me saadaan tämä meidän aivo, eli tämä meidän tietoinen mieli ja tämä meidän sydän juttelemaan keskenään, niin mieti mikä voima siellä silloin on. Niin tehdäänpä semmoinen harjoitus. No niin, ota itselle semmoinen hyvä asento ja rauhallinen paikka. Laita taas kädet siihen sydämelle, koska yleensä kun sä kosketat jotain paikkaa sun kehossa, niin se huomio kiinnittyy jo välittömästi silloin sinne. Sä voit laittaa silmät kiinni. Mä laitan silmät kiinni, koska mun on niinku parempi keskittyä aina, kun mulla on silmät kiinni. Nyt mä alan hengittelemään. Ja rauhassa hengität. Laitat sen kaiken sun energian ja huomion ja rakkauden sinne sun sydämeen. Sydän on niin tärkeä. Se on tärkeämpi kuin mikään muu. Sitten kun sä saat sen yhteyden sinne sydämeen, niin tunne joku ihana tunne, vaikka susta ei tuntuisi tällä hetkellä niin ihanalle, mutta me ihmisinä, tiedätkö, niin me pystytään tuntemaan tunne, vaikka meistä ei välttämättä tuntuisi just siltä. Me pystytään itse päättää, miltä meistä tuntuu. No, mulla se tulee niin luonnostaan, niin mä tunnen vaan sitä rakkautta ja kiitollisuutta, kun mä oon saanut tämän yhteyden tänne mun sydämeen. Ja mä alan tuntea sitä ihanaa rakkautta ja kiitollisuutta. Tätä koko maailmaa kohtaa. Ja tätä elämää kohtaa. Nyt kun mulla on tää tunne, niin nyt mä otan sen mun tietoisen mieleni myös mukaan tähän. Tähän tunteeseen. Siis mulle tulee niin hyvä olo, että mun tekisi vaan mieli niinku itkee onnesta. Sitten mulle tulee myös sellainen olo, että mä liittyisin johonkin paljon suurempaan. Mä kasvaisin tiedätkö, 500 000 kertaiseksi, ihanan isoksi, suureksi rakkaudeksi. Sitten mulle tulee vaan ihan sairaan hyvä olo. Ai että. Kiitos elämä. Kiitos teille, jotka katoitte. Tehkää noita harjoituksia. Laittakaa viestejä kommentteihin tai kysymyksiä tai ihan mitä tahansa tää vaan herättää. Ja muistakaa, tänäkin päivänä ette ole tehnyt mitään väärin. Kaikki on oikeasti ollut just niin kuin sen pitää ollakin. Ja elämä oikeasti on täydellistä, kun te vaan annatte sen olla täydellistä. Paljon halauksia, suukkoja, rakkautta teille kaikille. Kiitos, että kuuntelit. Ja kiitos, että sain tehdä tämän videon. Mua.